Chernobylite on the Farm 51 kehittämä selviytymis- ja kauhuskifipeli, joka sijoittuu Chernobylin ydintuhon jälkeiseen maailmaan. Pelin päätarinassa pelaaja ottaa fyysikon ja voimalan entisen työntekijän, Igor Khymynukin roolin ja matkustaa takaisin kielletylle katastrofialueelle löytääkseen kadonneen puolisonsa ja selvittääkseen mystisen aineen, Chernobylitteen liittyvän mysteerin. Stalker-pelien tapaan Chernobylite ei ole mikään suoraviivainen FPS, vaikka samasta kuvakulmasta peliä pelaillaan. Peliä voisikin ennemmin luonnehtia FPS-elementtejä sisältäväksi roolipeliksi, sillä pelissä on ammuskelun lisäksi paljon klikkailtavaa ja muuta hallittavaa. Päätarinan lisäksi se jakautuu 2 eri osioon. Päämaja on pelaajan tukikohta, jossa pelaaja voi rakentaa ja parannella erilaisia laitteita, valmistaa esineitä, hallita resursseja ja kouluttaa ryhmäläisiä sekä levätä ja palautua. Säteilylaboratoriossa puolestaan tutkitaan Chernobylite-ainetta ja sen ominaisuuksia, jonka lisäksi huoneessa pelaaja voi valmistaa muun muassa harvinaisempia, tosin enemmän resursseja vaativia aseita. Chernobylite pitää pelaajan hienosti otteessaan, vaikka pelin tarina onkin melko ohutta. Tunnelmaa rakennetaan kuitenkin onnistuneesti graafisen suunnittelun ja esimerkiksi pelin ympäristöjen avulla. Harva peli osaa luoda uskottavia ja pelottavia metsiä, mutta Chernobylite, kuten Alan Wakekin, onnistuu siinä hyvin. Erilaiset säätilat ja vuorokauden ajat osaltaan vaikuttavat pelin tapahtumiin. Sateisella säällä pelaajan askeleet vaimenevat, joka on esimerkki yksityiskohdista, jotka vaikuttavat hyvin pelimaailman fiilikseen. Chernobyliten NAR-ihmissotilaat kuumottavat pelaajaa ehkä jossain määrin jopa pelin otuksia enemmän, koska sotilaiden tekoäly on melko hyvää. Mikäli pelaaja kuitenkin häviää taistelun NAR-sotilaiden leirissä, aktivoi peli tilan, jossa pelaaja voi muokata aiemmin tekemiään valintoja. Muokatut valinnat vaikuttavat pelin tarinaan ja mekaniikka tuo peliin lisäsyvyyttä. Chernobylitestä on vaikea löytää kovin montaa pahaa sanaa. Pelinä se on Indie Studion kehittämäksi loistava ja tihkuu vahvaa, jokseenkin katkeransuloista tunnelmaa. €40 peliksi Chernobylite on varsin hieno esimerkki siitä, kun hintalaatusuhde toteutuu. Jos etsit survival-luonteista kauhupeliä, jossa on roppakaupalla realistista ydinkatastrofin jälkeistä skifitunnelmaa sekä kevyttä tukikohdan hallintaa, kannattaa Chernobylitea ainakin harkita. Annoimme pelille 4,5 tähteä. Voit lukea arvostelun kokonaisuudessaan verkkosivustollamme. Kiitos katselusta.